Tällä kertaa aiheena hyvinkin perinteikäs äänentoistolaite, eli CD-radiokasettisoitin, niin sanottu boombox. Vielä näitä kaupasta saa, mutta kuinka kauan? Ja kun nykyään tuo äänentoiston laatu on parantunut koko ajan, niin mitäpä tällaisella nykypäivän mittakaavassa oikein tekee? Tervetuloa mukaan! Tekniikkaparkki.fi. Niin, se epäilykseni näiden laitteiden laatuun juontaa siitä, että nykyään kun Bluetooth-kaiuttimista löytyy jo erittäin hyvää äänisiä vaihtoehtoja, niin useimmiten nämä matkaradiotyyppiset laitteet ja CD-kasettiradiosoittimet on ollut aika vaatimattomia sitten kuitenkin äänenlaadultaan. Toisaalta nyt ollaan myös kehityksessä siinä pisteessä, että tämä laitetyyppi alkaa pikkuhiljaa katoamaan kauppojen hyllyiltä. En nyt ihan uskalla tituleerata tätä lajinsa viimeiseksi, mutta joka tapauksessa viimeisiä viedään, ellei sitten retrobuumi tuo kasettisoittimia suuremmassa mittakaavassa takaisin. Ainakin kahdelta suurelta valmistajalta Philipsiltä ja Sonylta näitä laitteita vielä kauppojen hyllyiltä löytyy, ja tässä mulla esimerkkinä nyt sitten Sonyn tulkinta aiheesta. CFD S70 on tämä laitteen malli. Pidemmittä puheitta lähdetäänpä purkamaan pakettia ja katsotaan, että minkälainen laite täältä oikein nyt sitten löytyykään. Ja tietysti tiettyjä ennakkoarvioita tässä jo on mielessä, eli kun CD-kasettiradioyhdistelmästä on kyse, niin nämä toiminnot tietysti löytyy. Myöskin paketti lupailee erillistä äänen sisääntuloliitäntää, että tähän voisi nyt sitten jotain muitakin laitteita kytkeä, mutta katsotaanpa nyt sitten käytännössä, että mitä täältä löytyy. Tässä tämä kaikkein keskeisin ja painavin osa pakkausta, ja eipä täällä laatikossa nyt sitten juuri muuta kuin käyttöopaskirjanen ja tämä perinteinen täällä näin, tämä perinteinen virtajohto, joka on ollut radiomankoissa jo kautta aikojen. No, manuaalit ei ehkä erillistä esittelyä kaipaa, mutta katsotaanpa tänne kuplamuovien sisään. No, aika hyvin on ainakin paketoitu tämä laite, että nyt ihan ensimmäisenä ota kolhuja vastaan kuljetuksessa. Noin, vielä yksi kerros purettavana. Noin. Jaha, siinäpä se nyt sitten on kaikessa komeudessaan, ja pari teippiä tässä ainakin on heti poistettavana. Tosta noin. Näköjään tehtaalta lähetettäessä pause on ollut varmuuden vuoksi päällä. Otetaan se pois, ei olla pysyvällä paussilla. Tuosta vielä CD-luukun ja antenni edestä. Siinäpä se nyt on, ja ensituntuma, sanotaanko näin, että ei erityisen painava, jos ei kyllä huomiota herättävän kevytkään, mutta varmaan niin sanotusti hoitaa tehtävänsä. Kantokahva löytyy tästä näin, ja siitäpä tätä laitetta voi sitten roikotella pitkin kylän raitteja. Ja kylän raiteilla roikottelusta puheen ollen, niin katsotaanpas, on täällä varmaan paristokäyttömahdollisuus, ja kyllä on, eli tänne nyt sitten menee 6 kappaletta. Arvioisin, että C-kokoisia pattereita noin silmämääräisesti, mutta joka tapauksessa vähän isompia kuin ne perussormipatterit. Ja tässä muuta täältä löytyy audio in, eli äänen sisääntuloliitäntä ja sitten kuulokeliitäntä. Eli sisään ja ulos ääni kulkee tarvittaessa. Sittenpä tässä ei virtaliitänä lisäksi oikein muuta maininnan arvoista tuossa liitäntäpuolessa olekaan. Tutkitaanpa sitten hiukan näitä käytännön toimintoja tässä laitteessa, ja kaikki hallintapainikkeet on kasattu tähän laitteen olisiko ylä- tai etureunaan, mitenkä se nyt tästä katsookaan. Ja no, ratkaisuna sinänsä siinä mielessä selkeä, että tietää, mistä kaikki painikkeet löytyy, mutta toisaalta onhan tämä melkoinen näppäinrykelmä. Eli ehkä hiukan
ergonomisemminkin olisi asiaa voitu miettiä. No, yhtä kaikki lähdetäänpä tutkimaan, mitä toimintoja täältä nyt sitten löytyy. Napataanpa tuosta laite päälle. Ja CD-soittimelle näköjään mennään oletuksena. Nyt siellä no CD on ilmoitus, koska levyä ei ole sisässä. Ja nämä CD-soittimen hallintanäppäimet on tässä 4 rykelmässä pääasiassa, eli play stop ja sitten nuo hyppynapit. Äänen voimakkuus säätyy tuolta ylänurkasta ja audio in napista näköjään saapi tuon laitteen kyljessä olevan 3,5 millisen sisääntulo ääniliitännän käyttöön. Ja sitten taas täältä löytyy muun muassa radion päälle kytkentänäppäin FM, AM, noin. Ja sitten yhtä lailla myöskin täällä on 3 pikamuistipaikkaa nyt sitten näille radiomuistikanaville, jotka pystyy yhdellä näppäimen painalluksella valitsemaan. Ja varmaankin vielä sitten löytyy myös lisää tuollaisia niin sanotusti tavallisia muistipaikkoja. Tuon voisi vielä mainita tämän sleep-toiminnon, eli täältä näköjään saa päälle sitten myös tällaisen uniajastimen sinänsä varsin isoilla loikilla, eli 90, 60, 30 ja 15 minuuttia. Ja sitten kun tuo aika kuluu loppuun, niin laite osaa sitten sammua omin päin. Ja myös toi Mega Bass-toiminto, mikä on Sonyn laitteessa, oli jo ties kuinka kauan mukana, niin sekin täältä myöskin löytyy. Kasettisoittimen hallintanäppäimet ovat tämä perinteistä mekaanista mallia, joka kielii siitä, että tämä kasettikoneisto, mikä täällä on, niin tämä ei varmastikaan ole sitä hienostuneita eikä kalleinta mallia. Täältä ei löydy mitään esimerkiksi automaattista suunnanvaihtoa tai muuta vastaavaa, vaan tämä on aivan niin sanotusti sitä perustekniikkaa. Ja hiukan ehkä näppäimet on raskahkoja painaa ainakin näin uutuuden jäykkiä sitten, mutta toimittaa varmasti tehtävänsä noin niin kuin käytön kannalta. Sittenpä hiukan kuuntelemaan, että minkälainen soundi tästä lähtee ja raportoidaanpa äänenlaadusta sitten lisää. Vaikka tekijäoikeussyistä en kaikkia äänitestauksia pysty tässä nyt teidän kuuleen soittamaan, niin ensikokeilun perusteella kuulostaisi siltä, että valitettavasti mun ennakko-oletukset osuvat aivan oikeaan, eli tällaiset matkaradion kaiuttimet, niin niihin ei nyt ole hirveän paljon panostettu ja soundi on sellainen vähän muovisen tynnyrimäinen. Välttää varmasti puheohjelmien kuunteluun ja paremman puuttuessa ehkä nyt sitten musiikin kuunteluunkin, mutta ei oikein sellaista miellyttävää ja tasapainoista soundia tästä oikein voi luvata. No, katsotaanpas kuitenkin nyt pieni ääninäyte tähän väliin, nimittäin mä äänitin aivan teitä varten nyt sitten C-kasetille pätkän musiikkia ja tämä nyt on sitten tällaista niin sanotusti Creative Commons lisensoitua materiaalia. Tuossa alla ruudulla näkyy nyt sitten tekijätiedot ja nämä kappaleen tiedot. Ja kuunnellaan tästä nyt sitten pätkä ensiksi tästä ihan mun mikrofonin kautta näytteenä. Ja sitten voidaan ottaa vielä myöskin ihan tuosta niin sanotusti suoraan linjasta ääninäyte siitä, että minkälaatuinen tämä kasettidekki oikein on, koska CD-soittimethan vielä on varsin yleisiä, siinä ei mitään ihmeellistä, mutta kasettidekkejä alkaa olla hankalampi löytää, joten onko tässä sen laatuinen nauhuri, jota kannattaa käyttää? Kokeillaan tosta. Nauha sisään ja soimaan. Tässä tämä Mega Bass-toiminto vaikuttaa lähinnä ehkä, kun se pois kytkee, niin hiukan soundia ohentavasti, mutta joku voisi toisaalta sanoa, että kumina vähenee siinä samalla. No niin, tuosta kasettipesän laadusta tämän laitteen omien kaiutinten perusteella en nyt heti huomaa mitään hirvittävän vakavaa moitittavaa. Eli toisto on vakaa ja se soi suhteellisen kirkkaasti nyt kuitenkin formaatin huomioon ottaen. En tiedä sitten mikä tämä tarkempi soundi on, se kuullaan nyt kun kytketään sitten piuhasta kiinni kameraan tämä laite ja kuunnellaan ihan sitä niin sanottua, no
ei linjalähtöä, vaan kuulokelähtöä tässä tapauksessa. Joka tapauksessa piuhat kiinni ja kuunnellaan. Sitten yhteenvedon aika. Eli minkälaisia havaintoja tästä Sonyn laitteesta oikein nyt tässä hiukan testaillessa tein. Ja tarkka mallihan tässä siis oli CFD S70. Kyseessä aika lailla perustasoinen CD-radiokasettisoitin. Ja tämähän on ollut massatuote joskus aikoja sitten, mutta nykyään jo aika harvinaistuva laiteryhmä, ainakin tuon C-kasettinauhurin osalta. Ja mennäänpä tässä nyt kohta kohdalta tätä havaintoja, ja oikeastaan juuri tuo äsken mainittu C-kasettinauhuri onkin se mielenkiintoisin osa tätä laitetta, johon ainakin itse kiinnitin huomiota. Ja niin, mitäpä tästä voisi todeta? Siellähän se kasettinauhuri on, ja kun lyö nauhan sisään, niin kyllä sitä kuunneltua saa, ei siinä mitään. Eli siinä mielessä toki markkinoinnit ja lupaukset pitää paikkansa. Mutta onko se sitten ylintä hifilaatua, niin ei todennäköisesti ole. Nimittäin on verkkokeskusteluista päässyt sellaiseen käsitykseen, että näitä C-kasettikoneiston valmistajia ei enää kovin paljon ole jäljellä. Ja hyvin todennäköistä on, että ostit sitten minkä merkkisen laitteen tahansa, niin siellä on samanlainen halvahkosti toteutettu kasettimekanismi joka tapauksessa käytössä. No, sen näkee tässä laitteessa jo ihan siitä, että laite on kasettipuolen osalta aivan sitä, sanotaanko peruskarvalakkitasoa, eli toistossa kyllä löytyy automaattinen päätepysäytys nauhan lopussa, mutta jos kelaat nauhan vaikkapa alkuun, niin sielläpä ei automaattipysäytystä enää olekaan, eli sun pitää erikseen stop-näppäimellä sitten vapauttaa tuo kelausmekanismi sen jälkeen, kun nauhan päätepiste on saavutettu. Ja tämä kuulostaa jotenkin vanhahtavalta, koska kyllähän jo kautta aikojen on ollut myös kelauksissa tämä autostop-toiminto näissä nauhureissa. Siinä siis yksi sellainen merkki, josta voi päätellä, että aika kustannustehokkaasta laitteesta liene on kyse. Noin muuten mitä ääntä kuuntelin, niin se nyt välttää tällaiseen satunnaiseen kuunteluun ihan kohtuudella. Eli jos on joitakin nauhoja, joita haluat vähän niin kuin muistojen veristämiseksi kuunnella, niin siihen tämä varmaankin riittää, mutta sitten taas, jos yhtään hifimpää kuuntelua ajattelee, sen nyt vesittää tietysti jo nämä sisäänrakennetut kaiuttimet, ja vaikka tuohon sitten kuulokeliitäntäänkin jotain laadukkaampaa löysi kiinni, niin luultavasti jossakin vähän vanhemmassa laiteyksilössä käytettynä hankittavassa saattaa tuo C-kasetin toistopuoli olla paremmalla tasolla. No sitten, pointti 2. CD-soitin. No siitä voi sanoa hyvää sen, että se toimii aivan niin kuin olettaa saattaa. Ja no CD-soittimissa äänenlaatuerot eivät ehkä nyt ihan samalla tavalla korostuneita ole kuin analogisen formaatin laitteessa, joten siitä nyt ei suuremmalti mitään moitittavaa, jos ei mitään erityistä hurrattavaakaan. Ehkä sellainen pieni huomio on se, että jälleen taas asia, mikä antaa kuvastaa hiukan sitä, että varsin edullisessa laitteessa nyt tässä ollaan, on se, että tämä näyttöruutu, josta voi katsoa CD:n toistoajan, kuinka kauan on vaikkapa raidan alusta toistettu, tai sitten sen raidan numeron, nämä ei mahdu yhtä aikaa näytölle, eli LCD-näyttö on sen verran vähämerkkinen, että siinä näytetään joko raidan numeroa tai toistoaikaa vuoron perään. Radion osalta, no ainakin sellainen tuntuma mulle jäi, että tämä ei ole sieltä herkimmästä päästä, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että stereolähetyksiin saattaa hiipiä kohinaa, vaikka nyt ehkä jollain muulla vastaanottimella olisi saanutkin vähän paremman äänenlaadun irti. Onneksi monotoiminto radiovastaanottimesta löytyy, eli saa sitä stereokohinaa vähennettyä, mutta muutenkaan ehkä viritin ei ole ihan sieltä herkimmästä päästä. Toimittaa kuitenkin asiansa noin niin kuin siinä tilanteessa, kun kuunnellaan suhteellisen voimakkaita radioasemia, jotka paikkakunnalla muutenkin hyvin kuuluu.
Lisätoiminnoista voisi ehkä mainita vielä tuon CD-puolen MP3-levyjen toiston. Toistaa siis todellakin vain MP3-tiedostoja normaalien musiikki-CD-levyjen lisäksi, mutta yhtä kaikki se on kuitenkin pientä ekstraa. Ja sitten tietysti myös se, että kasettidekistä löytyy nauhoitustoiminto, ja siihen voi nauhoittaa sekä CD-levyä, radiota, että myöskin täältä kyljestä löytyvän äänisisääntulon kautta kytkettyä laitetta. Eli periaatteessa ihan täysiverinen äänittävä dekki siinä mielessä. No sitten se äänenlaatu. No, eihän sitä nyt oikein hirveän paljon voi kehua, valitettavasti. Mä olisin niin mielelläni tällaista hiukan retrohtavaa tuotetta kehua retostelut, mutta kyllä se fakta vaan tahtoo olla niin, että tämän laitteen noin 70 € hinnalla, niin tuolta Bluetooth-kaiutinten puolelta saa kyllä paljon tasapainoisemmin soivia äänilähteitä. Toki tietysti silloin pitää huomioida, että niissä Bluetooth-kaiuttimissa ei ole juurikaan oikeastaan muuta kuin se kaiuttimen vaativa perustekniikka, mutta näitä muita ohjelmanlähdetoimintoja siellä ei ole. Tässä sitten kun samaan muutaman kympin hintaan ängetään sekä kasettimekanismi, CD-soitin, radioviritin ja kaikki muu siihen oheen, niin silloin toki tullaan siihen lopputulokseen, että sinne kaiutinten osalle ei jää nyt sitten hirveän paljon enää sitä budjettia jäljelle, ja se kyllä kuuluu. Eli musiikin toisto varsinkin on sellainen varsin ohuehko ja tynnyrimäinen, ja sitten jos tuolla megabassotoiminnolla yrittää hiukan niitä matalia taajuuksia korostaa, niin eihän sieltä sitä oikein matalaa taajuutta irtoa, vaan äänestä tulee ehkä pikkaisen kumisevampi tuon megabasson myötä. Riippuu ehkä vähän kuunneltavasta materiaalista, että onko siitä boostauksesta enemmän hyötyä vai haittaa. Mutta kaiken kaikkiaan toteaisin ehkä tästä laitteesta, että jos ei odota mahdottomia, haluaa vain ihan perustason laitteen, jolla voi kuunnella uutiset ja pyöritellä satunnaisesti joitakin levyjä ja kasettinauhoja, niin teknisesti ottaen tämä ainakin tässä näin uutuuden tilassa niin vaikuttaa aivan toimivalta laitteelta, eli ei siinä mitään. Mutta liian hifiä tällaista äänenlaatua ei kannata odottaa tältä vehkeeltä. Kyllä kyseessä on ihan vaan tällainen pöydänkulman perusradio. Tässäpä kaikki tällä kertaa. Ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia, kun olit tämän videon mukana ja matkassa. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi!